aloittaa soittoaan. Mikä se oli? Sanni Maria Anniina Utriainen. Jumalauta, sieltä tuli. 5. helmikuuta 91 ja Wikipediasta. Painaa 76 kiloa. Vanhemmat Esa Utriainen ja Päivi Utriainen. Ja. Tässä striimissä painoisi 76 kiloa. Mä oon painanut 76 viimeksi, kun mä oon ollut armeijassa. Enkä mä sielläkään ollut kuin 4 päivää, mutta... Oi, oi. Mistä Pikku Sanni tulee ja mitä Pikku Sanni on tehnyt? Pieni Sanni. Mä synnyin sillä laaten, että hoitajakin sanoi, että hartiat on kaamian kokoiset, kun mä putkahdin ulos. Tällaisen tarina mä oon kuullut. Joo. Pieni Sanni. Pieni Sanni on koko aika läsnä, mutta perkele, kun kirosi heti. Ei se mitään, että kyllä täällä saa vähän kirotakin. No ei tässä mitään niinku radiodeita tehdä. Ei tehdä. Mä huomaan, että heti kun laittaa niinku tämän mikin ja ton kameran, niin mä menen tällä hetkellä kauhean jäyheeksi. Joo. Se helpottuu siitä, kun on vähän aikaa jauhanut. Niin se helpottuu, mutta siis normaalisti, tiedätkö se, että kun... Niin no normaalisti ei menisi. Mutta nyt elän kyllä semmoista aikakautta, että mä menen tämmöiseen. Ei se mitään haittaa. Ei niin. Sen takia mä sanoinkin se. Mutta missä te asuitte, kun sä synnyit hartioiden kanssa? Nokialla. Nokian takana on metsä. Niin kuin se laulu sanoi. Ai jaa. Ei Nokialla. Nokiallahan mä oon niinku sieltä liikahtanut, mutta sitähän mä en ikinä jostain syystä myönnä. Niin, että sä oot tamperelainen mieluummin kuin nokialainen. Tai Pirkanmaalainen. Pirkanmaalainen. No ehkä Tampereen, niin kuin mä ajattelen sen sillä, että joo. Vaikka mä nytkin asun Ylöjärvellä, niin sit mä silti niin ajattelen, että mä oon niin Tampereelta. Joo, mutta sä kävit kaikki koulut sitten Nokialla. Kaikki ala-asteet, yläasteet, joo. Joo. Koska sä rupesit urheilutouhuun vetää? Niin mä sanoin, niin hartiat oli jo. Heti synnytyssalissa heitit ensimmäisenä jonkun voltti ja kapula ulos huoneesta. Niin, no, niin se pitääkin. Oikeasti äiti ei ponnistanut, mä olin sillä lailla, että let's go! Otit vaan reunoistakin ja räjähdit pihalle. Joo, räjähtävän voimaa ollut. Joo. Koska sä rupesit urheilutouhuun? Isäskö sut siihen liekitti? Ei, mutta kato, kun mähän olin tämmönen yksi ärsyttävä liikkuva superpallo koko aika, niin porukoiden piti aina tunkea mut johonkin harrastuksiin, niin mä olin aina jossain harrastuksissa, kunnes mä kyllästyin. Ja... Joo. Mä olin siis, se lista on hyvän kokoinen, mutta mitkä pysyy eniten ja mistä mä tykkäsin, oli paini, telinevoimistelu, ennen yleisurheilua, mutta sitten oli kaikkea jalkapallo, koripallo, totta kai satujumppa, golfi. Uinti, tanssi. Ihan muutama niinku tämmönen. Ihan varmasti mulla on siis semmoinen aivosumu tällä hetkellä niinku menossa, että ihan varmasti niin. Mä olisin pitänyt ottaa mun ADD-lääkitys. Nyt tämä on. No. Mulla on sama homma. Mä suunnittelin vähän, mitä mä kyselin, mutta todennäköisesti mä en muista puoliakaan, niin sitten kun me lopetetaan, niin mä muistan ne loput. Mutta ei tämä nyt ole niin jäykkä, ei tämä nyt mitään koko historiikkia kirjoitetaan uusiksi. Mutta siis ihan törkeänä kaikki erilaisia. Siis, ja se oli tosi kivaa, kun mä sain kokeilla kaikkea, mitä mä halusin. Joo. No ehkä niinku, pois lukien avaruuslentoja, mutta siis muuten. Niin. Muuten, niin. Ja sitten mä menin isän mukana, kun isä joko valmensi tai sitten kävi jossain äijäporukassa pelaamassa lentopalloa tai jotain muuta tai salilla, niin joo. Mä menin sinne riakkumaan ja leikkimään. Mitä isäs valmensi? No sehän on siis lajin parissa ollut valmentamassa kyllä jo ajat sitten. Eli puhutaan keihäheilystä. Joo. Hyvä, hyvä täsmennys. Ei, mä ajattelin, jos joku tätä kuuntelee, niin ei välttämättä tiedä. Pitää aina puhua vähän kuin mulle puhuu, eli tyhmälle, että tietää. Niin mut sitten silloin lentopalloa justiinsa valmensi ja kävi itsekin vähän höntsää. Joo. Niin muistan, että on kato Pyynikin palloiluhalleilla konttailu menee siellä katsomassa ja muualla niinku jossain omassa mielikuvitusmaailmassa. Keikkaroinut menee. Mut siitäkö se lähti sit se, niinku isäs on ollut keihäheittäjä ja valmentanut keihäheittoa. Siitäkö se lähti se sun
keihäheittointo? Ei, se lähti vaan silloin, kun mä olin 9 ja isä vei mut tuonne Pihtiputaalle keihäskarnevaaleille. Tuliko heti voitto ensimmäisessä kilpailussa? Ei, mä olin kolmas. No ei se huono ole sekä. Se oli kivaa ja joo, mukavaa. Se oli mukavia leirikavereita ja heittäminen oli hauskaa. Joo. Toki onhan mulle niin kuin, tiedätkö, pallo annettu käteen jo junnusta asti ja niin. Vähän niin kuin, opastettu, miten heitetään, mutta ei niin kuin, se oli helppoa ja kivaa. Joo. Sitten mulla on aika hyvä opastus heti. Niin, siinä on ihan kohtalainen lähtökohta, kun isä valmensi. Joo. On siinä muuten varmaan niin kuin, huonojakin puolia. On, koska mutta jos mä miettisin, että mun isä olisi valmentanut, se yritti opettaa mulle rumpujen soittoon, niin sitten ei tullutkaan vittuakaan. Niin, mutta oliko sun isä niin kuin, rumpujen soiton? Niin kuin. Joo, lujama soitin opettaja. Oi, okei. Okay. Niin, joo. Niin, että sillä olisi ollut kyllä nappeja paidassa. Joo, joo. Se niin, kävihän se Sibelius Akatemia ja muut. Että. Aivan. Ja ammattimuusikko oli. No, kyllä mä silti ymmärrän, että saattaa olla sitten isäpoika niin kuin haastaa. Niin, vähän semmoista pientä karheutta siinä hommassa. Oliko teillä mitään karheutta, kun sä aloitit junnun? Ei todellakaan. Joo. Ei vasta kuin sitten joskus myöhemmin aikuisien kynnyksellä alkoi vasta olla. Joo. Mutta se johtui ihan siitä, että isä tykkää kertoa niin paljon ja selittää minkä takia syitä. Joo. Asioille ja tapahtumille ja liikeketjuille ja muille. Niin se on niin kuin analyyttinen valmentaja. Oh. Niin mulle ei olisi tarvinnut enää kertoa sitä niinku neljää lausetta, vaan mulle olisi riittänyt kaksi sanaa, jos sitten toistakaan. Niin, niin. Ja joku eilen. Niin mä olisin niinku eteenpäin, kiitos, eteenpäin. Niin, niin, vähän nopeampaa toimintaa. Niin, tai sillä, että kun ehkä ongelmana on itselläkin ollut se, että ajattelee liikaa, niin sitten jos toinen syöttää paljon informaatiota, kun riittäisi vain yksi sana tai joku muistutus. Mm. Niin se ei täyttäisi korvien väliä se koko niin kuin selostuspaketti. Joo. Vaan semmoinen yksi sana, muistutus. Ja sitten niin antaa sen niin kuin vallata ja eteenpäin. Mutta kyllähän siinä vähän tuli tulostakin sitten siinä keihäheittohommassa. Niin. Isäsvalmennuksessa. Mitäs se oli nuorten maailmanmestaruus? Niin, no sepä on. Noniin, se, ja siinä oli lista. Ei se lyhyt se lista ollut, mitä sä, onhan sulla hopeita ja pronssia SM:issä ja sitten niin, sä oot olympialaisissa käynyt heittämässä. Ja, joo. Mutta nuorten maailmanmestaruus, kun ei ole mikään niinku kevyt. Ei oo, on se ihan kiva. Niin, on se ihan. Tai siis sillä, että mitenköhän, kyllä mä niinku luulen, että mä osaan pikkuhiljaa arvostaa sitä, mutta en mä nyt ehkä vielä. Joo. Tai että kun on niin kova höyki aina eteenpäin. Mm-hmm. Höyki. Onkohan mä koskaan viimeksi käyttänyt tuota sanaa? No nyt sä käytit. No. Kaksi kertaa vielä. Joo. Härskiä. niin. Kaamea puskeminen eteenpäin. Niin. Ei siinä ehdi arvostella tuommoisia, että on voittanut jonkun nuorten maailmanmestaruuden. En mä ole voittanut maailmanmestaruutta missään. No, mikset? Niin. Niitä jaetaan koko ajan. Niin, joka vuosi saa jossain maailmanmestaruun. Niin. Pitäisi varmaan osallistua johonkin sellaiseen lajiin, missä ei ole paljon osanottajia. Mm. Mä en tiedä vielä, mikä se on, mutta kyllä se vie. Voin mä itse tietysti antaa itselleni maailmanmestaruuden. Niin totta. Keksit laji. Niin, ja painattaa vaan preniikan tuolla, niin se on helppoa ja kivaa. Mutta siis Vessoperin rullaheitossa Kokemäellä 2007, niin olin SM-pronssi. Vessapaperin rullan heitossa? Joo. Se oli hyvä palkinto, hyvä rahapalkinto siihen aikaan. Joo. Ja ihmiset hamstras nyt, kun tuli tuo pandemia noita vessapapereita. Sä oot tullut aikaa edellä, niin jos olisit pyytänyt paketin Serlaa palkinnoksi, niin olisit voinut lyödä tiliksi. Niin. 10 vuotta sen mä jälkeen. Mä luulen, että oikeasti ne vareenas ihan hulluna niihin kisoihin, koska siellä oli hyvät rahapalkinnot. Joo. Eihän ole liittynyt mitenkään tuohon pandemia tai muuta. Niin, niin. Mites toi tuommoinen ammattimainen urheilu? Säkin teet sitä aika kauan. Kuinka sitä tuetaan Suomen maassa? Liiton puolesta. Kyllä se etelän leirille pääsee, mutta sitten muuten on omillaan. Että jos on semi-OK lupaava nuori, niin pääsee yhdelle leirille. Jos menee pikkasen paremmin, niin pääsee kahdelle leirille niillä tukirahoilla. Joo.
Ja muuten on silloin good luck. Nyt sä joudut niin kun tekee vähän sivutoimisia hommia, että pystyy niin tulee toimeen siinä, kun niin koittaa ammatikseen urheilla. Koska jos miettii, että niin olympiatason ihan mikä tahansa ja naisten puolella, niin ei tarvitse kauhean velho olla, kun on seurannut noita keskusteluita tuolla, että sitä ei kauheasti tue tai tarvitse. Mistä se johtuu, että onko naiset, onko se näkyvyys niin paljon pienempää, koska rahallahan noita touhuja pyöritetään. Niin se ei sitten muka kiinnosta ketään. Vai otetaanko siis jotenkin vaan vähemmän tosissaan? Niin sekin voi olla. Siis ihan tämmöinen raasti ajateltu. Otetaan niin ehkä vähemmän tosissaan. Joo. Mutta kyllähän sä tiedät, että me ollaan ollut tehty töitä, kun mä oon koittanut urheilla. Niin. Sillä mä osasin kysyäkin. Niin, tiedän. Mutta onhan toi vähän surullista. Mutta näkyvyys on Instagramissa nykyään. Niin. Joo, se on vähän huono, että jos ei halua olla kunnon somettelija, niin sit saattaa olla vähän hankalampaa. Mutta ihan varmasti löytyy kyllä keinoja. Se on vaan taas mielikuvituksesta kiinni. Niin, yleensä siihen tuossa naistouhuun liittyy ne kireät vaatteet. Ja. Niin, no. Se on kaikista helpointa. Niin. Helpointa ja mukavaa. Mutta sitten jos on tämmöinen, no ei mä nyt enää ole edes siinä kunnossa. Mä en ole niinku sohvan pohjalle kajahtanut ja levinnyt mun entinen heittäjä, mutta heittäjänäkin mä muistan, että mä ajattelin aina, että mä olin niin jotenkin liian iso. Vaikka sitten nytkin jälkeenpäin katsonut niitä kuvia, mä ajattelin, että minkä ihmeen takia mä ois miettinyt tuommoista. Niin onko sulla niinku itelläs ollut liian kovat vaatimukset itteessä kohtaan heittohommissa? Joo. Mistä se tulee? Kauhean diippejä kysymyksiä herranjestas, nyt on sunnuntai. Niin. Ei olisi viskiä tarjottu. On. En kyllä juoksia viskiä, mutta niin. Mä ajattelin, että ei tätä kiisselin lopu, että jos haluat rupea vetämään, niin anna mennä vaan. Saattaisi tulla ihan uusi kulma ja ihan erilainen Sanni, mitä on nähty. Mm. Mä napsautan tuosta kuule Pepe Make. Anna mennä. Sillä, että mä ehkä en hölskytä ihan kaikkialle. Mistä me puhuttiin? Jotain diippiä sä kysyit. Että miksi sulla liian niin kovat vaatimukset itseasiassa kohtaan, että sä ajattelit, että sä olisit ollut liian iso heittäjäkin? Eikö sitä massasta on vaan hyötyä, kun sä saa liikkeelle? Näin mä oon sen ajatellut. Omalla kohdalla ainakin. Se on se lohduttava teoria. Ei siis, mä en tiedä, kai sitä niin kuin olisi halunnut olla jonkun ottelijan tai pikajuoksijan näköinen. Onko se niin kuin ihanne keihän heitos, että sä oot niin kuin pelkkää lihasta ja painat 15 kiloa? Eikö se kumminkin aika pitkälti niin kuin tekniikkalaji? Että ei sille... On, mutta siis se on tekniikkanopeus. Siis miten pitkälle keistä saa heitettyä, niin se riippuu siitä lähtönopeudesta ja kulmasta. Millään muulla ei ole väliä. Joo. Se, mitä mä konkreettisesti itse huomasin, silloin kun mä olin hyvässä kunnossa ja sitten kun mulla on vähän maistunut enemmän suklaa, Ja rasvainen ruoka, niin se hermotus ei kulje niin nopeasti kropassa. Joo. Eli se hidastuu, niin. Suomeksi sanottuna. Niin, ja ikä taitaa tuoda myös sitä, että se hidastuu. Joo, mutta se oli myös yksi semmoinen, mitä peloteltiin ihan sikana ja paljon, että jotenkin piti valmistautua heti siihen, että kun 25 tulee tauluun, niin nopeus loppuu ja kuolee ja hautautuu. Joo. Kauemmas kuin maalämpö pura. Se on 120 metriä. Niin, se on aika pinnalla. Niin. Niin? niin sitten mä pelkäsin kaikkia näitä asioita, että mä oon arvokisa epäonnistuja. Heti mulla tulee ikää lähempänä 25, niin mulla kuolee nopeus. Joo. Niin kuin pelkkiä pelkoja vaan. Se ei vissiin jotain ole kauhean hyvä. Niin, ei varsinkaan ole siitä, ne jää niin kuin jatkuvasti ajattelemaan. Niin. Ja sitten kumminkin, mitä mäkin olen sun uratauhua seurannut, siellä oli odotukset kohtuu korkealla. Joo, mutta kun on nälkäinen likka, niin on nälkäinen likka. Ja niin. Totta kai mä olisin halunnut jotenkin niin kuin pidemmälle ja eteenpäin. Ja. Mutta eihän niitä sun saavutuksia siltikään voi vähätellä. Ei sinänsä, joo. Mä en ole käynyt olympialaisissa, sä oot käynyt. Joo. Mulla ei ole maailmanmestaruutta, sulla on. Niin, mutta siis
pääsee noihin arvokisoihin ja arvokisa-areenoille. Mutta se, että sä suoriudut siellä, niin kun, pois lukien se nuorten aika, ja sä suoriudut siellä, niin kun, ja pois lukien ensimmäiset aikuiset EM-kisat, niin suoriudut, ja pois lukien, no ei vaan, okei, mä lopetan. Pois lukien siis, mä unohdin, mä kompastun mun sanoihin, mutta pääset arvokisoihin ja sit sä suoriudut siellä niin kuin huonoiten, mitä sä tiedät, että sun kropasta voi suoriutua. Joo. Niin kyllä siitä jää vähän meh. Niin varmaan. Sitä mä oon niin kuin ihmetellyt kun siis noihin kisoihin niin kuin valmistaudutaan vuoden. Niin. Heittämällä kaiken näköisiä kulmakuppikunnan kilpailuja. Siis eikö ne toimi myös juoksu ja kaikki muutkin, että sä käyt niin kuin Hervannan radalla vetämässä Hervannan olympialaiset. Sekin tarkoittaa sitä, että pitää olla 2 promillea veressä, niin kun pääsee kilpailemaan. Mut sit se sun tähtihetki on se loppuvuodesta niin kuin MM-kisat, mitä tahansa, ja sua kameroidaan siellä, kaikki seuraa sua. Ja ne ei tiedä, mitä työtä sä oot tehnyt siihen, mutta ne näkee vaan sen pahimmassa tapauksessa yhden heiton. Ja sen perusteella sua arvostellaan. Niin on se niin kuin aika julma maailma myös tuo urheilumaailma. Plus, että mä luulen, että se on myös liittojen ja tämmöisten isojen päättäjien ongelma, että ne seuraa vaan sitten ne yhdet kisat ja näkyvyyden. Se, niin, se on totta. Eli toi on niin kuin tavallaan naisurheilussa varsinkin, niin varmaan vähän haista vittu taktiikkaa, mitä noi tekee noi liitot. Se on mun mielipide. Siihen sulta ei kysytä mielipidettä tässä, mutta... Joo, enkä mun tarvitsekaan vastata siihen. Mm. Mua ehkä harmittaa se, että mä olin omana aikana niin jotenkin vähän uhriutuva, tai koin olevani vähän uhriutuva siinä, että kun mä en saa tukea. Ja että mun on tosi hankala, no siis totuushan se, että mun on tosi hankala tehdä ammattimaista urheilua, kun mä en saa ammattimaista tukea. Mut silti mua harmittaa, että mä niinku tavallaan uhriuduin, että mä en sit niinku ollut vaan niinku fuck them ja aloittanut niinku täyspäiväistä markkinointityötä. Tosi siinä kohtaa, kun sä teet täyspäiväistä markkinointityötä itseäsi kohtaan, niin on aika haastavaa tehdä täyspäiväistä urheilijan työtä. Mutta jos mä olisin niinku hetken aikaa jotenkin osannut eriyttää itteni niinku itseni markkinoijaksi, niin se, että jos mä olisin saanut silloin sitten vähän enemmän niinku tukea siihen ammattimaiseen urheiluun, niin olisi saattanut vähän tilaa hengittääkin, koska sitten kaikki onnistumisen ja epäonnistumisen paikat, niin se on aika iso kiljotiini, mikä siellä sitten leikkaa ja ratkaisee, että siellä on vähän liian paljon merkitystä sitten. Mites toi tommonen niin kun täyspäiväinen urheilija, niin miltä se sun, minkälainen sun treeniviikko se on? Niin silloin kun me oltiin Briteissä, isä oli töissä Briteissä ja mä sain isän lompakolla asua siellä ja olla ja elää, niin se oli aika ihanteellista aikaa 2010-2012. No silloinpa niitä tuloksia tulikin. Mm. Tuli kyllä 2015 myös, mutta se johtui sitten, että aloitti paini. Mutta joo. Niin. Lepoviikko oli 9 reeniä ja sitten semmoinen normaali työviikko oli 12 reeniä. Joo. Viikossa on kumminkin 7 päivää, ainakin joo, mun kalenterissa. Joo, mutta se oli aamupala. Vähän sarjaa, frendejä katteli silloin. Ja sitten aamureeneihin ja sitten lounaspäikkärit. Kauas reenit kestää aamureenit? 10-12. Vähän riippuu ihan täysin. Että... Parin tunnin veto kumminkin. Joo. 2 kertaa päivässä. Joo. Siinä pitäisi käydä niin kuin sit Suomen olosuhteessa vielä töissä välissä. Niin. Se alkaa olla aika raskasta. Joo, ja siis sillä niin kuin palautumisen kannalta mahdotonta, vaikka silloin 2010-2012 niin olikin nuori, että palautuu kyllä, mutta sanotaanko näin, että kyllä aika nopeasti liikkaan humahti päikkäreillä sinne unen puolelle. Joo. Ei ihan hirveästi tarvinnut houkutella unta. No ei varmasti. Mites ootko kuinka paljon seurannut keskustelua itsestäsi silloin niin kuin uran aikana? Kuinka paljon tuli katsottua lehtiä ja luettua mielipidepalstoja?
2012 olympialaisten jälkeen, kun mulla oli semmoinen olo, että kun mä tuun Suomeen, niin mua heitetään vähintään tomaateella. Mitä silloin tapahtui olympialaisissa? Mä en ottanut tulosta Kanadassa. Joo, joo. Sehän on rikos suomalaisia penkkiurheilijoita niin vastaan, koska niin tältäkin kylältä löytyy 400 keihää heittää, kun ne kattoo. Ja ne olisi heittänyt kyllä sen karsintarajan ja oi, tuloksen. Joo, totta kai. Ne vaan heittää. Niin. Eihän se ole sen kummempaa. Ei se ole sen kummempaa. Mä voin muuten kertoa tähän väliin. Mä oon sun kanssa heittänyt keihästä, se ei mennyt kauhean hyvin. Muistatko? Mä yritän miettiä, mä en itse asiassa muista vielä, mutta hetken aikaa. Me oltiin siinä hallilla käymässä. Me tehtiin sitä sun kumipalloreeniä ja juoksenteltiin sitä kenttää ympäri. Joo. Se oli kevyyttä, mä menisin kuolla. Ja sit heitettiin keihästä. Joo. On se aika vitun vaikeet. Joo, ei se siis sillä helppoa. Tänä päivänä, kun mä menen heittelemään, niin ei se ei ole helppoa. Joo. Mutta se johtuu ihan siitä, että mulla ei ole niitä lihastoimintoja mun kehossa tällä hetkellä, mitä on ollut aiemmin. Joo. Että itse asiassa aika karullakin tavalla tulee ja koettuu se, että se ei ole tosiaankaan helppoa. Joo. Että tota... Olympialaisista kotiin. Olympialaisista kotiin, niin... Tomaattisade Helsinki-Vanteella. Mutta sitten mä ajattelin myös, että ehkä joku tulee puukottaa mua tai jotain tällaista. Joo. Koska edelleen rikos kaikkia niin kuin penkkiurheilijoita kohtaa. On. Ja sitten mä kuulin niin kuin lippa silmillä, että kukaan ei tunnista ja välttämättä niin kuin, on sitä, että onko toi Sanni, onko toi, meinkö puukottaa vai enkö meinkö puukottaa. No hitto, kun ei tiedä, niin no ehkä mä heitän vaan varuiksi tomaati. Niin tota. Sitten jossain kohtaa, kun mä sainkin yhtäkkiä, mä uskalsin mennä pois kotoa jonnekin, niin sainkin ystävällistä kohtelua. Sitten mä olin sillä lailla, ehkä mä en välttämättä tapetakaan. Mm. Se ei ole välttämättä realistinen ajatuskuvio. Johtuuko tämä niinku mielikuva siitä, että sä kävit lukemassa niitä nettikirjoituksia? Vai oliko tämä vaan niinku sun oman pään sisällä, että pettymys siitä kilpailusta? Mä kävin lukemassa silloin nettikirjoituksia. Joo. Mä jotenkin niinku ryvin niin paljon itsesäälissä silloin, että mä ajattelin, niinku, mulla kaikki sanoi, että älä mene lukee. Mutta mä olin nuori, mä en ollut vielä lukenut. Nyt oli se hetki, että mä menen lukemaan kaiken kolusin. Joo, niin. Mä ajattelin, että jonkinlainen pahoinpitely vähintään sitten, kun tulee takaisin Suomeen. Joo, mutta näin ei sitten käynyt. Ei. Mä sain ihan ystävällistä kohtelua loppupeleissä. Ei tullut kukaan. Niin kuin. Ei yhtään tomaattia ei lentänyt. Joo. Sitten mä uskasin ottaa sen lipan pois mun silmiltä ja taas liikkua. No mites toi mentaalipuolen valmennus, kun mennään tommosiin isoihin kisoihin? Onko se joku erillinen valmentaja? Vai onko se niin kuin, että sä vaan joudut itse niin kuin vetää 12 treeniä viikossa ja siihen ei välttämättä kuulu niin kuin meditaatio ja mentaaliharjoittelu, että kuinka se paketti kestää? Ja kuinka paljon niin kuin tuollaisella mentaalipuolella on väliä kilpailuissa? Everything. Joo. Ei siis, kyllähän aika lailla kaikki, jotka on arvokisoissa, niin hyvin pitkälti hyvin lähellä samanlaisia fyysisiä ominaisuuksia on. Kyse on vaan siitä, että kellä on pääjärjestys hyvin. Kuka haluaa voittaa eniten? Joo. Mä en ole koskaan harrastanut varsinaisesti mitään niinku kilpaurheilua, niin mulla ei ole mitään, niinku, mitään niinku yksilölajeja varsinkaan. Joo. Valehteli. Olen mennyt prassijuutsus käynyt. Äijän ronssimitallista. SM-ronssia voittamatta matsiakaan. Niin. Kokeekaapa perässä, että pystyy. Niin. Ei ole kovin helppoa. Ei, sitä se ei kyllä ole. Mutta on sullakin prassijuutsussa mitalleita. Oo. Sä oot sielläkin pärjännyt. Niin on, 2 mitallia. Niin, se on enemmän kuin 1. Se on. Ja toinen ekoista oli bronssi ja toisista oli hopea. Se on kyllä hauskaa nujuomista. Se on oikein mukavaa ja leppusaa. Tai ei nyt leppusaa ole eri termi, mutta niin kuin. Kyllä se aika kovaa touhua on sekin. Mutta mua kiinnostaa toi mentaalipuoli noissa urheiluhommissa. Miten sä koitit pitää itsestäsi huolta? Niin kuin ajatuksen tasolla. No mä silloin parikymppisenä itse rupesin lukemaan kaikkia psykologian kirjoja. Joo. Koska sillähän se ammattimaisesti toimii, että itse ottaa selvää asioista. Mutta niin 2014 mä ekan kerran vasta pääsin urheilupsykologille. Nykyään tilanne on pikkasen niin kuin parempi, että ollaan ehkä hiffattu. Että saattaa olla, että tämä urheilu tarvitsee myös psyykkisen puolen valmennuksen kautta niin kuin
hoidot. Mutta niin kuin, että mä ei olekaan niin kuin fyysinen pelkästään. Mutta siihen, siis tämä tuntuu hassulta sanoa, että siihen aikaan, koska se oli niin kuin hetki sitten. Mutta siihen aikaan, kun itse olisi tarvinnut sitä eniten ja jo paljon aiemmin, niin se on 2014, kun mä pääsin niin urheilupsykologille, niin me aloitettiin niin kuin suunnilleen 5 vuotta takaperin. Ja nämä oli niin kuin sellaisia tuoreita asioita. Muistan, kun se psykologi sanoi, että hän yleensä nopeasti haastattelee niin kuin 3 kerrassa tyypin, kun se tulee uutena vastaanotolle. Mulla meni 5 kertaa siihen, että päästiin niin kuin sitten alkuun. Joo. Olisin kyllä kaivannut sitä jo paljon aiemmin. Ja just tuossa, kun ennen kuin laitettiin nämä mikit naamalle ja kamera käyntiin, niin höpöteltiin sitä, että odotetaan, että on robotti. Ja sitten mä sanoin, että itse asiassa tahtee olla päinvastoin. Ehkä, siis on varmasti se, että monenlaisia menestyjä on. Mutta sanotaan, että tietynlaiset ääripäät on, että sä oot oikeasti robotti. Mm-hmm. Sä että ihan hirveästi ei kulje sun päässä. Ja sä teet kaiken, mitä niin kun loistava valmentaja opastaa sut tekemään ja miten. Toinen on sitten se, että sä oot ihan maksimaalisen herkkä ja tunnistat ja analysoit asioita. Ja riippuen ihan siitä sun päivästä tai siitä, niin kun, että miten sun pakettia on vahvistettu. Että oot sä siellä puikoissa niin kun itse varmasti vai sitten semmoittella niin kun heikommalla mielellä. Niin sitten sitä ajoista riippuu ihan täysin, että tuleeko sitä loistavaa, että pystyy kikkailemaan sen herkkyyden kautta vai... Ja nimenomaan siis mentaalisen herkkyyden kautta vai niinku... Hajoako se palasi niiden pelkojen kautta? Mm. Missä kohtaa sä rupesit himmaamaan tuota heittohommaa? Mikä vuosi se oli? 19. Ei tässä ole kuin 3 vuotta. Niin, mutta sitten tuntuu ihan sikapitkä aika, että on niinku... Joo. On jotenkin todella kauaksi mennyt. Mutta sähän et ole siis virallisesti lopettanut heittouraa. Enkä lopetakaan virallisesti. Niin sä annat sen olla siellä taustalla. Sitten niin. Jos sattuu löytyä kipinä, niin, niin. Voi mennä heittämään. Mutta sä sanoit, että 25 on niinku se pelkoraja. Joo. Siinä kun sä alat hidastumaan ja sä et pysty enää olemaan se robotti. Niin mites nyt? Nyt siitä on mennyt muutama vuosi eteenpäin. Olisiko samanlaisia niin kuin paineet lähtee nyt tekemään sitä asiaa, kun sä oot käynyt kumminkin aika sen pitkän polun ja ei. Analysoinut sitä touhua? Kaikki on vaan voittoa. Niin, kaikki metrit lasketaan. Niin, kaikki on vaan voittoa. Mutta ehkä sitten kun on päässyt jollakin tasolle, niin on tosi vaikeaa. Niin aloittaa sieltä pohjalta ennäs niin. Uudestaan. Niin. Eli tavallaan sittenhän sä arvostat sitä sun omaa saavutusta kumminkin, vaikka sä et arvosta sitä sun omaa saavutusta. Niin, jep. Kirjautuneesti kyllä. Niin. Et no siis mä varmaan viikat vuodet olin sillä lailla, kamaa kertynyt niin paljon henkiseen painoreppuun, että varmaan muutama pari vuotta oli ollut semmoista, että koitti vaan väkisin urheilla. Niin. Oli jotenkin pakko laittaa stoppi silloin. Eikä mä en tiedä, olisiko mä osannut laittaa stoppia, ellei niin kuin muu urheilupsykologi silloin olisi sanonut, että hae hoitoa. Mä jäin miettimään tätä urheilupsykologin vaikutusta. Niin kun, tuossa tuli kommentti, että puhuttiin niin kun e-sportista, mitä ei... Niin kun, normaali suomalainen penkkiurheilija ei miellä niin kuin näitä ampumishommia niin oikeaksi niin kuin urheiluksi. Varsinkin kun pelataan tietokoneella, ammuskellaan virtuaalipikseleitä. Niin sinnehän on tullut myös näitä mentaalivalmentajia. Joo, siis Onko tietokonepelaaminen sun mielestä urheilua? Se on taitoa, mutta se ei ole urheilua. Joo. Vaikka nimi onkin e-sports, niin se ei tee sitä sportsia. Se on vaan e-sjonne. Se on tosi vaikea. Tosi vaikea, koska kyllähän sä tarvitset taitoa tavallaan pelata. Ja sitten sitä, niin kun siinä on samanlaisia ominaisuuksia kuin urheilun seuraamisessa.
Mutta ei se semmoista kyllä niinku fyysistä urheilua ole. Se saattaa olla kovempaa mentaalipuolella. No, en mä usko, että siellä niinku yhtään sen vähempää on ole sitä mentaalipuolen niinku haasteita tai muita kuin ihan oli sitten kehon kanssa. Ehkä kehon kanssa siinä mielessä on helppo, että sä pystyt, no okei, joo, kyllähän pelatessakin pystyy niinku toistamaan ne rutiinit, mitä sä oot harjoitellut ja reenaamissa, mutta sitten kuitenkin fyysisellä on omat kemikaaliset vaikutteet aivoihin. Mutta sitten jos oot paikallas ja teet noi asiat, niin kyllähän siinäkin pakko olla siis toi palkitsemis homma, mutta siinä ei ole sitä semmoista fyysisyyttä ihan niin kuin fyysisessä urheilussa. Eikä siinä voikaan olla, mutta mä oon niin jonkin verran seurannut taas keneen. Nehän pojat käy siellä lenkillä ja niin, no, hyvä. Ja nostelee vähän punttia, vaikka ei kukaan niistä näytäkään siltä. Että nehän on semmoisia perusnörtin olosia. Mutta ihan varmasti auttaa. Varmasti jo, kyllähän kaikessa tekemisessä tavallaan se kokonaisuus ratkaisee. Siis sillä lailla, että jos happi kieltää veressä, niin se niinku yleensä lähtökohtaisestikin on niinku tekee hyvää. Ja stressilevelit voi olla vähän erilaiset. Jep, joo. En itse pystyisi hakkaa pelejä siihen tahtiin, mitä niinku siellä. Niin 12 kertaa viikossa 2 tunnin siivuja ja vähän päikkäreitä välissä. Toki ne jätket pelaa paljon enemmän. Siellä puhutaan niinku päivässä 10 tunteja. Mä en pystyisi. Ei mua niinku siinä kohtaa niinku leviä edes kaikki kasetit. Joo. Mites tommonen... Et hulluu sekin on omalla tavallaan. Niin ja siis kyllähän niistä pitää tykätä, että niitä pystyy tekemään. Jos, jos musta lähtee tekemään kuulantyöntä ja mä siitä tykkään, niin eihän sitä tule mitään. Et kyllä siihen tavallaan tarvii olla se niinku palo siihen lajin tekemiseen. Samallaan sitten varmaan se mentaalipuoli tulee siinä, kun sä tykkäät siitä hommasta. Jep. Tai en mä ainakaan tiedä hirveän montaa niinku urheilijaa, ketkä ei halua tehdä sitä, mutta ne tekee sitä. Paitsi Kimi Räikkönen. Niin, tai sitten niinku ehkä tuolla muualla maailmassa, ketkä niinku olosuhteiden pakosta ja mahdollisesta niinku elämäntasohalusta. Niin. Mua jää mietityttää, että kun sä lähdet heittämään niinku olympialaisiin. Keihäs on 3 nakkausta, minkä saat vetää. Jep. Ja minkälainen lataus on lähteä sinne areenalle tempoista olympialaisissa? Siellä on vähän perkeleesti katsojia. Sitten sä tiedät, että tämä on nyt se hetki, kun sitä pitäisi heittää sitä keppiä. Niin kuinka sä pidät itsesi niin kasassa siinä tilanteessa? En mä oon pitänytkään. No oot sä jossain kohden, kun sullahan on vitu maailmanmestaruuksia ja muita. Niin joo, mutta siis on käynyt ihan hirveä niin kuin paskamäihä, kun mun molempien olympialaisten kohdalla Lonto ja Rion kohdalla on ollut niin kuin henkisesti ihan rikki. Joo. Niin kuin ei urheilusta liittyen. Niin, oheistoiminnasta. Niin, tai siis niin kuin muun elämän osilta. Joo. Niin se on ollut tosi hauskaa mennä sitten siihen. Siinä kohtaa heittää ja koittaa parhaansa. Joo. On niin kuin, jotenkin niin kuin huvittaa ihan sikana se, että... Niin sit se on kumminkin arvostellaan vain yhden osa-alueen. Perusteella niin kuin lehdistössä ja muissa chattifoorumeissa. Tavallaan ne ei tiedä sitä kokonaistilannetta, mutta silti ne kuvittelee tietämässä kokonaistilanteen. Niin, mutta ei vaan niinku... Ei jaksa tosi raskasta sitten selitellä tai kertoa, että no mutta kun tässä on tämmöistä, kun ei niinku... Sitten semmoitteet, jotka on tehnyt sen mielipiteensä yhden heiton perusteella, niin ei niitä kiinnostaa niinku syyt. Joo, ja eihän siis... Sen vähän, mitä itsekin on kattonut, niin eihän nyt... Ei nyt varmaan itseäkään kiinnosta. Niin, mutta silti niitä kysytään, niin. Että mikä nyt meni vituus. Niin sitten voi sanoa, että no, kyllähän sä näit. Niin. Mä en heittänyt 70, vaan se meni 5-5. Niin. Mä heitin liian huonosti. Niin, sitten se ei kelpaa selitykset. Ei tää voi olla se selitys, pitää olla joku tarina taustalla. No, mutta se urheilusta. Yes. Puh. Mutta sittenhän sut tunnetaan myös... Ainakin mä tunnen. Haluaisin tuntea sut nimellä PP Sanni. Se on sun totta. Se on mun fantasia. Niin. Mitä sä pihbotreeriin eksyit? Pihbotreeriin mä eksyin. Mä oon aina seurannut kaikkea tosi TV:tä. Niin sit kyllä mä kiinnostaa se, että miten niinku siellä itse pääkallopaikalla tehdään. Joo. Niin sitten mulla tuli vain impulssi hakea, kun
katoin, että oli lisähakuja, tunti on vielä aikaa, niin sen siljen tien impulsiivisesti niin läppäri syliin ja sormet saa muuten jonkinlainen hakemus. Kuinka nopeasti ne otti yhteyttä, että tervetuloa? Muutama päivä. Okei. Muutama päivä, että pääsit niin kuin, jatkoselvityksiin ja haastatteluihin. Okei. Minkälaiset ne jatkoselvittelyt ja haastattelut on? Saako niistä puhua? En mä tiedä, saako niistä puhua. No ei mennä siihen, mutta niin. Semmoiset kumminkin siellä sitten on. Niin. Kauas se kestää, kun ne setvii, että... No se on varmaan jokaisella vähän eri, että missä kohtaa se hakemus on otettu haltuun ja soitettu. Joo. Mutta itsellä varmaan... Onko siellä psykologiset testit? No pakko olla. Okei. Ja on tosi kiva, että onkin. Tai siis, niin, siis pistetään teljettynä kameroiden eteen, mikitettynä tuntemattomien muiden kanssa, niin kyllä siinä on ihan hyvä selvitellä ennen kuin sinne menee, että millainen tyyppi tämä on, niin kuin, tulee pääkopankin puolesta. Mm. Niin on ihan kiva ja kyllä siinä, niin kuin, siinä mielessä ihan ok. OK tuki oli niin koko ajan. Et sitten jos matala kynnyksellä sai kyllä sitten niin kuin jutella. Niitä ilmeisesti ei näytetty niin kuin live-lähetyksessä. Ei. Niitä pääsee niin kuin juttelemaan jonkun kanssa, jos tarvii. Kuinka paljon siihen hajottaa? Tai no mennään yhä alusta ennen kuin mennään loppuun. Niin kuinka paljon jännitti mennä sinne taloon? Varsinkin se, niin kuin se sisääntulo siihen mökkiin. Itse asiassa sä et kertonut meillekään, että sä oot menossa sinne. En kertonut. Kuuntelijoille tiedoksi, että me ollaan tunnettu siis useampi vuosi. Varmaan tyyliin 8-7. Niin, varmaan joku semmoinen. Että jos joku läppä menee ohi, niin se voi johtua siitä, että jonkin verran tuota historiaa. Niin. Joo. Toi. Tähän mä nyt. Silloin kun ylipäätänsä tuli se ilmoitus, että itse asiassa eka yhteydenotto, että halutaan niin kuin seuraaviin haastatteluihin YMS, niin mä siinä kohtaa niin kuin varmaan valahdin eniten valkoiseksi kuin koskaan. Okay. Ja sitten kiva, kun mä en saa sanoa sitten mille, niin kuin mä olin niin, töissä silloin ja mä en saanut sanoa sitten tietenkään kellekään. Mä olin vielä läpällä heittänyt pari päivää aiemmin, kun mä kerroin äitelle, että mä muuten hain. Niin sitten äiten perusreaktio on tyhmää. Niin sitten mä laitoin tai sanoin äitelle sitten niin kuin siitä, että eihän tää tee. Tuskin siellä monta hakee, niin tuskin ne kilauttelee sieltä meikäläisen perään. Joo. Niin kuin tällainen. Samaan aikaan mulla oli kyllä vähän semmoinen kutina, että kyllä ne saattaa soittaa. Mut sitten kun se ihan realisoitu, että sieltä kilautettiin, niin mä vaan mietin, että vitsi kun olisi joku nähnyt, kun meikä on vetänyt ihan valkoiseksi. Joo. Että kyllä mua niinku eniten pelotti, jännitti siinä kohtaa, että meinaako sitä nyt oikeasti, että mun pitää niinku astella jonnekin taloa. Joo. Siis ei tietenkään vielä meinaa, mutta et se on niinku... Niin, mutta se on askel lähempänä niin, sitä. Niin, että se on niinku jotenkin rekisteröity. Tai sitten se on niinku, se on nyt ihan oikeasti semmoinen asia, että se voi tapahtua. Joo. Mutta sitten sä kysyit sitä, että kuinka paljon jännitti sinne taloon astella. Niin kyllä se, mä aika pitkään pystyn aika rennosti olemaan, mutta sitten ihan siinä, kun odoteltiin sitä niin kuin omaa vuoroa astella taloon, niin kyllä siinä alkoi niin kuin selkeästi jännittää. Mutta ehkä mä vähän itsekin yllätyin mun omasta reaktiosta talossa, että kuinka niin kun varautunut ja vetäytynyt ja semmoitteisen tarkkailurooliin mä menin, niin mä olin ehkä yllättynyt siitä. Mutta sekin, että sieltä oikeasti laitetaan 16 isoa persoonaa sinne taloon. Mm. Niin kuin isoa persoonaa. Mm. Kaikki on jotain erikoisukkoja ja akkoja. Ei jotain siltä väliltä. Niin. Niin kuin tänä päivänä pitää sanoa. Erikoishenkilöitä. Niin. Niin, 16 erikoishenkilöä. Joo. Niin en mä ollutkaan. Sit mä oon ehkä vähän semmoinen tyyppi, että jos porukassa ei ole sellaista, joka pitää niinku komentoa tai ääntä, niin
mä otan silloin tarvittaessa sen paikan. Joo. Mut muuten mä tykkään ehkä olla sijoilla 2, 3, 4. Ei, 4, 2, 3. Mä en tiedä, kuinka ihmiset on katsonut tätä Big Brotheria, mutta siellähän oli kyllä pari semmoista isoa persoonaa, mikä piti huolen niin kuin siitä roolinsa ottamisesta. Eli puhutaan Trabationesta, eli Pekasta, ja sitten tämä myös Twitchistä tuttu tämä Andy Pyro. Niin. Niin niillä tuntuu olevan semmoinen show päällä. Niin, no show miehiä. Mutta ehkä mäkin olen vähän sillä lailla liian kiltti, että mä tykkään keskustella niin, että annetaan sen niinku puheenvuoro toiselle. Että mä en ala välttämättä huutamaan. Kyllä mä sitten jossain kohtaa, jos mä haluan jonkun asian saada perille, niin sitten mä puhun päälle. Mutta lähtökohtaisesti niin mä en ruveta tuomaan omia ajatuksia tai muuta niinku väkistä mihinkään. Niin, tai saavutuksia muutenkaan. Niin. Niin kuin muut tuntui tekemään. Mä muistan sen esittelykierroksen, kukaan ei tiedä, kuka sä oot. Sitten joku niin kuin kaivoi sen jostain mielensä syövereistä ja taas päästiin keihään heittoon. Mutta siellä oli fitnessvalmentaja, se oli sen suurimpia saavutuksia, niin, ja sä oot olympialaisessa ollut. Niin siinä on tavallaan vähän lähtökohdat eri, puhutaan urheilusta varsinkin. Niin. Mutta toki ei siellä mitään kilpailua haeta. Ei se mikään kilpailu, mutta omalta osalta oli mun mielestä oli hauskempaa, että mä menen sinne vaan sillä lailla vaan Sannina. Että sitten kun joku kysyy, niin kyllä mä kerron, mutta ei muutenkaan mulla on semmoinen mentaliteetti, että ei mun tarvitse minkään kyltin kanssa mennä heilumaan, että joo. Nuorten maanmestari, olympiaurheilija. Niin, siellä oli yksi kuka tiesi. Niin. Juhani. Juhani ei tiennyt, Katja tiesi. Onko Katja? Okei. Katja tunnisti. Okei. Juhani oli sellainen, joka niinku, sitten kun puhuttiin, niin sitten se niinku tunnisti, että Juhanin veli oli kuulemma semmoinen, joka saattaisi niinku läimäyttää Juhania, että se ei niinku tunnista, mutta sitten sanokohan Akikin, että se niinku katsoi, että vähän näyttää tutulta ja niin Aki oli tämä maamies, mikä mettäkoneen kuljettaja. Mettäkoneen joo. Kun on mettäpöyryö. Se oli kyllä huikea aamu, varsinkin kun sillä antoi vähän siideriä. Niin. Sehän veti siellä laulujakin ja muita ihan onnassa. On, kyllä. Miten ne ekat päivät meni siellä kohti tutustua ihmisiin? Päästä mukaan. Kuinka nopeasti hukkuu se todellisuus, että sut on mikitetty ja kaikki kuvataan? Ei se liian nopeasti huku. Ei ainakaan mulla, mä oon niin hitakseen niin kuin jotenkin. Kuinka paljon se häiritsee? Paljon. Sitten, niin. Ei, kyllä mulla oli niinku, mua ehkä harmittaakin, kuinka paljon mulla oli niinku säästöliekillä. Tai kuinka niinku säästöliekillä on. Että on mä niinku lähtökohtaisesti aika rauhallinenkin, siis jotenkin yllättäen, koska niinku nuorempana en ole ollut. Joo. Mutta kyllä se ekat 3-4 ehkä ekat 3 päivää, niin ne oikein tuntui ja näkyi ne kamerat ja mikrofonit. Se joo. Oli ihan hirveetä. Ja sitten se niinku studiovalaisu siellä, niin se oli kyllä semmoista, että niinku, siis jengillä särkipää ekat päivät. Ja joillain särki koko viikon. Ihan vaan kun se studioilmastointi ja valoihin piti tottua, niin se oli aivan hirveä. Mikä on studioilmastointi? Vähän kuiva. Niin siellä käy niin kuin koko ajan kauhean huiku vai? Niin. Niin, niin. Ja valot on tätä luokkaa? Nämä on söpöt valot siihen verrattuna. Okei. Okay. Söpöt valot. Noniin. Nähän olisi ollut mukavat. Ei olisi muumilamppu katossa. ei ole. Mutta siis niin kuin se aamuherätyskin, niin se oli ihan hirveä. Niin kuin muutamana aamuna tuli semmoinen niinku himmennetty versio siitä. Mä olin yleensä just niinä aamuina pompassut pakoon sieltä makkarista, kun mä ajattelin, että en mä halua olla sitä niinku hyvää huomenta, valoa. Joo. Siis se valo oli niin kirkas, varsinkin ekana aamuna mä muistan, mulla oli se hemmetin punainen huivi. Ja sit niinku, mä en tiedä, oliko mulla vielä niinku teepaita vai mikä mulla oli sillä lailla, että se oli niinku silmien päällä. Mä silti näin. Se oli niin
kirkas valo, että jos mulla on niin kuin pari leijeriä, pari kerrosta kangasta päällä, niin kuin silmien edessä, niin mä en silti välttämättä ihan pystynyt kunnolla aukaseen silmiä, koska se on niin kirkas. Joo. Mutta siellä on niin kuin kovat olosuhteet. Miten se eristys? Kuinka paljon se rupeaa riipiä? Että sä näet niitä samoja naamoja, vähän saattaa joku toinenkin vituttaa ja silti sä joudut olemaan niin samassa tilassa koittaa käyttäytyä. Vaikka TV-viihteen mukaan ei tarvisi, että mitä enemmän niin. Saa draamaa aikaisin, sen parempi. Niin, että jos sä olisit ottanut alusta asti semmoisen vittumoisen pelihenkilön siihen. Niin kuin mua ärsyttää tää. Mä menin ihan liian ittenä. Siis ihan, ja sit mä olin vielä varautunut minä-versio. Kyllä siellä pari irtiottoa nähtiin. Esim. Muistan elävästi tanssitehtävän. Siinä näkyy vähän oikeita niin, Sannia. Niin, no se oli niinku oikeita Sannia. Tai siis semmoista niinku ei jalka jarru jarrulla. Niin. Joo, mekin katsottiin siis yllättävän paljon sitä. Mäkin kattelin sitä 247. No. Ja Sari katsoi sitä tosi paljon. Ja. Joo. Koosteissa hirveän vähän näkyy. Niin. Mä en itse asiassa koosteita nähnyt yhtä. Joo. No koska mä en jaksa sitä, kun mä tiedän, että se on niinku tohtoroitua viihdettä. Niin ja sinne kaivetaan ne kaikki NS-draaman kaaret siihen, niin se on vitun tylsä. Mukamas, niin tuotannon mielestä. Ja sit sä et näe sitä. Niin kun, sanoa, en tiedä. Kai, se on mun mielipide kanssa tuotannon mielestä, draaman kaaret. Niin. Mites tehtävät? Mitä tykkäsit? Sitähän puhuttiin, että mitään ei tapahdu kausi. Joo, olisi saanut olla enemmän jotenkin. Ja sitten ei ollut rangaistuksia hirveästi niistä. Kiroiluista. Niin, no ehkä sen mun rangaistus niin oli ehkä karuin, kun mä lähdin silloin ulkoviikolta veke. Onko tämä makuupussi-episodi? Joo. Meinasin siihen päästä myöhemmin, menisinkin kysyä sitä mentaalipuolta. Joo, ei mä sain siis paniikinahdistuskohtauksen. Niin. Mistä se tuli? En minä tiedä, mä luulen, että se on joku osittain varmaan sitä kylmästä, mutta ei mulla mitään hajua. Joo. Mitä siinä niin kuin sitten tapahtui? Mä en sitä tarkalleen nähnyt. Vähän sitä seurasi. No siis. Ja tietysti mä luin internetkirjoituksia. Niin, sen verran mä tiedän, että oot varmaan itsekin lukenut niitä. En ole. Okei. Ei. Sen jälkeen, kun mä luin itsestäni tarpeeksi 2012 olympialaisten jälkeen, niin mä oon aika vähän lukenut enää sen jälkeen. Joo. No mutta osaat kuvitella, minkälaista se kommentti on. Joo. Ei mulla mitään tarvetta. Ammattiurheilija ja mentaalipuoli pettää kylmässä. Sehän on se yleisin. No mutta. Tyypit, mä oon kesälajiharrastaja. Mitä te luulette? Mä oon reenannut talviolosuhteita. Niin ja. Kysykää joltain semmoiselta. Niin ja ulkotehtävää makuupussissa. Mutta semmoisenhan se kommentti menee sitten. Joo. Mutta mikä se oli se touhu? Siis mä tykkäsin oikeasti nukkua ulkona. Joo. Ihana. Vitsi, että sai niinku raikkaassa ilmassa hyvin unta. Mutta sitten tämä, niinku, se oli tiistai keski-ikkuvälinen yö muistaakseni. Niin mä vielä koitin niinku tiistaina, tiesin, että on vähän vilposta ja tolleen noin, niin mä koitin syödä tasaisesti ja liikkua tasaisesti, mutta ei niin, että tulisi hiki. Mä tein niinku kaikki nää, mutta silti mulla ihan superkylmä jo, kun mä menin sinne makuupussiin, mutta mä ajattelin, että ei mitään, että kyllä mä niinku keho lämmittää tai jotain tämmöistä sen pussukaan ja muuta. Niin. Ja nukahdinkin. Mutta sitten yhtäkkiä, kun mä heräsin, niin mulla oli koste ja mulla oli kylmä. Ja sitten mulla oli hirveä vessahätä. Ja mulla oli vaan niinku pakko käydä vessassa siinä. Mutta sitten mä ajattelin, että ei vitsi, miten mä pääsen ikinä tältä pussukasta pois, kun mulla on nyt jo niinku sellainen niinku keho niinku tärisi. Mä ajattelin, ei muuta kuin vaan niinku, tiedätkö, niinku laastari repästään, niin samalla lailla vaan pussukan suu auki, että mä mietin mielessäni, että missä ne mun paksuimmat vaatteet siinä ulkopuolella on ja hirveellä raivolla pukeminen. Ja siinä kohtaa, kun mä tulin siis pussukasta jo ulos, niin sitten se niinku hengitys alkoi tihentyä ja nopeentua. Ja mä ajattelin, ei mitään, että kun mä laitan vaan vaatetta päälle, niin kyllä se niinku edelleen keho alkaa sitten jossain kohtaa lämmittää. Ei muuta kuin vaan tihentyi vaan se hengitys ja semmoinen niin kuin paniikkimeininki. Ja sitten mä vaan silti tietoisesti, että no niin, että mä käyn vessassa. Mä kävin vessassa, niin mä en pystynyt rentoutumaan, että mä olisin pystynyt niin kuin tyhjentämään mun rako. Se oli niin kuin jotenkin, niin kuin, että okei, tää on outoa.
samaan aikaan hengitys taas tihenee ja alkaa tietysti tulee kyyneleitä ihan niin kuin joen lailla. Et niin kuin ei pystynyt rentoutumaan, että se on rakon tyhjennettyä. Sitten mä olisin, että fuck it, että joku puolet on saatu pois ihan samaan, niin kuin mä poin päälle. Niin, että mä lähden liikkumaan samaan aikaan. Se on mennyt jo siihen, mutta sen niin kuin äänekkääksi niin kuin, hengitys itku sekaannukseksi jo. Mutta mä ajattelin, että ei mitään, että mun on vaan pakko mennä liikkuun tonne noin. Että mä niin kuin, tiiäks, vaikka lämmittelen ja koitan jollain lailla niin kuin saada haltuun se homma, joka on menossa ihan hirveätä vauhtia. Niin kuin. Ihan mettää. Aika nopeasti siinä tuli, että tämä on Big Brother Sanni. Tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Se oli ihan hyvä kyllä. Että mm-hmm. Se oli niin kuin hyvä veto isoveljältä siinä kohtaa, että pyydettiin sisälle. Niin. Sitten kun mä pääsin päiväkirjahuoneeseen, niin mulla meni varmaan jo 10-15 minuuttia, että mä niin kuin rauhoituin ylipäätänsä. Sitten mä pystyin puhumaan. Okei. Siellä oli sitten ammattilainen langa toisessa päässä. Ei ollut ammattilainen, mutta isoveljen kätyreitä oli. Joo. Oli, että. Sitten ne otti sut pois siitä tehtävästä. Nekö sen määräsi, että ei tarvii jatkaa? No ne sanoi, että joo, että ei tarvitse. Niin kuin, joo. Että jos mä haluan, niin että mulla ei mitään pakkoa, niin että mä voin jäädä sisälle nukkuu ja that's it, että. Mutta sitten mä olin siinäkin vielä mietin, että pakko jatkaa, että niin kuin ei mene tavallaan se tehtävä pilalle. Mutta sitten kun mä sanoin, että mä en osaa päättää nyt, niin sitten mä lähdin pois sieltä ja sain niin kuin vähän semmoista, vaikka sä et ole konkreettisesti kenenkään kanssa, sä juttelet niin kuin monitorien kautta sielläkin, niin. Joo. Niin sitten kun mä pääsin pois ja omaan tilaa, niin sitten mä mietin samaan, että on se nyt ihan niinku hulluutta ja typeryyttä niinku lähteä väkisin tonne ulos. Mä luulen, että kello oli jotain 2 yöllä silloin, mutta se oli ollut ilmeisesti jotain 4-5 aikaa. Joo, en tiedä tuosta. Mutta miten se sitten jatkuu? Sitten sä päätit jäädä sisälle. Big Brother ei käskenyt jäädä. Mutta sait valita kumminkin. Mä sain valita, mutta sitten mä ajattelin, että on sinnikkyyttä ja on typerää sinnikkyyttä. Mm. Niin kuin idiootti sinnikkyyttä. Että tämä menee ihan rankasti sen puolelle. Mikään Big Brother ei ole sen arvoinen, että mä käyn uusimassa tuommoitteen kohtauksen. Tai riskeeraan sen vielä niin kuin jotenkin, että se menisi rajummaksi. Joo. Ja kyllä se sitten söi naista, vaikka mä niin kuin siihen kohtaan fiksun päätöksen teinkin. Niin. Ja sitten aika paha rangaistus oli. Että mikä se rangaistus oli? Niin, että me eletään niin kuin normaalisti talossa, mutta me ei saa olla missään tekemisissä. Me ollaan eristyksissä. Joo, niin kuin tupla eristys. Joo. Niin sieltähän tuli sitten toinenkin henkilö. Joo, niin tuli. Se oli tämä Laura vai mikä joo, hänen nimensä on? Joo. Meinas kuolla kylmyyteen. Joo. En tiedä, kuinka paha se eristyksissä olisi ollut yksin, mutta ei se kyllä helppo ollut kaksinkaan. Ei varmasti. Et se oli niinku aika julma rangaistus siihen nähden, että syy oli niinku paniikkikohtaus, minkä takia mulla oli pakko lähteä. Niinku. Niin. Et sitten nähtiin kyllä paljon niitä niinku muita sääntörikkomuksia tai muuta. Ja niistä ei niinku tullut mitään, mutta tuosta. No se kauhean johdonmukaiselta vaikuttanut ei, se tuotannon toiminta. Että niinku mitä itsekin sitä seurasi, niin ei siellä, niinku, siellä ei oikeastaan kukaan varmaan tiennyt, että miten sitä pitäisi niinku vetää. Eikä ollut, sama oli vähän tehtävissä, mitä katteli. Mm. Että ne niinku saattoi ne säännökin muuttua vähän siinä niinku lennosta. Niin. Yksi näistä oli esimerkkinä, mihin mä kiinnitin huomioon, oli se muurahaistehtävä. Niin sehän meni ihan vituiksi. Terveisiä vaan, kuka sitä ikinä tuottikaan johti, että oot muuten sekaava kaveri, että ei lähde. Mutta niin tavallaan, että jos sulla on tuommoinen niin TV-ohjelma-formaatti, mitä on tehty ennenkin,
ja siellä on pystytty vetämään ihan hyviäkin tehtäviä ja pysytty siinä rungossa, niin miten se lähtee noin paljon sitten keulia kesken niin kuin kauden se touhu? Onhan toki siinä... tämä nyt ei ole suora kysymys sulle, tämä on vaan niinku omia mietteitä. Mutta onhan siinä niinku, niin monta kuin asukasta on, niin monta muuttujaa, miten se niinku joku tehtävänanto ymmärretään edes. Niin, että nekin pitäisi olla niinku kohtalaisen selkeitä. Niin, että kyllä niinku jokainen pääsee siitä tulkitsemaan, että mitä tämäkin meinaa. Sitten se on kyllä yllättävää, miten saadaan yllättäviä myllyjä tuosta, kun jotkut ohjeet, niin moni ymmärtää todella eri tavoin. Joo. Joo, ja en tiedä sitten, oliko se niinku vähän tarkoituskin siinä, että luodaan vähän sitä kaaosta. Voi olla toki. Mutta sitten niinku tehtävien sujuvuuden kannalta niin on se vähän. Niin, joku metodi hulluudessa. Niin. Mites toi, siellähän rupesi ihmisillä niinku muillakin lakoilemaan se mentaalipuoli sitten. Sehän oli tää, just tämä Laura, tämä fitness-likka, ja sitten oli, toinen oli ilmeisesti tämä Katja. Joo. Rupesiko niistä näkymään se tavallaan se hajoaminen? Siinä sun aikana. Että niinku nyt rupeaa niinku leipoa pata jumiin niin sanotusti, ettei kestä sitä eristystä ja niitä tehtäviä ja niitä samoja ihmisiä. Niin rupesiko siellä näkymään jengissä se, että ei olekaan pelkkä lomareissu? Ajoittain. Mutta ei se pelkästään ole niinku, Laura tai Katja. Kyllä niinku, esimerkiksi Taavi. Taavissakin huomasi sitä. No Taavillahan alkoi joku salaliitto. Mä en tiedä, että se on niin. Sillä lähti ihan käsistä, ja kun, jos kuuntelijat että nyt ei ole sitä kattonut, niin Taavilla lähti salaliittoteoria, että häntä juonitaan pihalle sieltä ja joo, mitä kaikkea. Kun on tuota just salaliittoteoriat. Se on hauska kuulla sitten, kun tuli pihalle sieltä. Joo. Kuinka... Oi saamari. Että kyllä se niinku ajoittain huomasi tämmöisen, että kiristi pikkasen, mutta... Mites kauan se sun retki kesti? 5 viikkoa. Siinä mielessä, että meikä oli säästöliekillä, niin siellä niin sain yllättävän pitkään olla jo. Susta kyllä pidettiinkin myös. Niin, ja sitten kyllä mä niinku aloin viikko viikolta kuoriutuun siellä. Joo. Mua vähän harmittaa, että jos kun mä aloin niinku saamaan jutun juonesta kiinni, niin sitten tippui. Joo, niin että se olisi pitänyt tavallaan päästä se kaasu irti jo aikaisemmin, että olisi ruvennut. Niin. Sun olisi pitänyt kehittää. Sullahan oli hyvä roolihahmo yhdessä tehtävässä. Sulla oli se takki päällä ja se oli se työhaastatteluhomma. Varmaan. Siinähän näkyy vähän sitä sun heittäytymistä. Ja... Niin ja murhaistehtävässä kanssa. Joo. Vitsi, mä tykkäsin murhaistehtävästä ja sikana. Mutta mua harmitti just se, että jengi ei niinku, mua huvittaa se, että sä tuut Big Brother taloon, niin sit sä et heittäydy juttuihin mukaan. Tavallaan mitä sä oletit? Mehän ollaan aikuisia leikkimässä labrahiiriä, anyways. Niin. Niin kuin mitä ihmettä? Mm. Se on se, mitään ei tapahdu. Sami ja Sanni muurahaisvartijat. Sami sai onneksi mukaan siihen tosi helpolla. Se on tosi kivaa. Sami sanoi sitten jälkeenpäin, että ei se välttämättä olisi tajunnutkaan, että niin muurahaista saa olla tai pitää olla. Joo. Mutta se oli tosi kivaa, kun mä... Sain siihen niin kuin mukaan tosiaan. Sitten jos kukaan puhuu mitään ihmiskamaa sinä aikana tai viikkona. Toki siinä kohtaa, kun otettiin muurahaisasut pois, niin sitten muurahainenkin lähti. Mutta kaikki aina niin kuin siinä päivällä, niin kaikki oli vaan niin kuin muurahaisasiaa. Joo. Niin se oli hienoa, että siihen sai onneksi jonkun joka ymmärsi kanssa. Et sitten vasta kun tuli tämä... kapinallinen osio, niin sitten vasta jengi osasi ehkä vähän eläytyä siihen. Et kyllä mä olen ihan siis siinä mielessä samaa mieltä, että epäonnistui, niin kuin siinä oli se, että katsojat saa päättää. Niin kyllähän me epäonnistuttiin ihan täysin, että eihän niin kuin, ei niin kuin meidän muurahaiskeko ei toiminut. Ei. Mä niin kuin ajattelin itse, aina kun tuli joku tehtävä, niin sitten mä sain jonkun tehtävän. Mä mietin, että mitä se tehtävä tarkoittaa ja mikä on niin kuin mun positio siinä niin kuin sosiaalisessa ryhmässä. Ja sitten mä koitin mennä sen mukaan. Joo. Niin sitten tässä muurahaistehtävässäkin mä ajattelin, että mun tärkein tehtävä on vaan tuoda kortta kekoon. Mulla on yksinkertainen onnellinen tehtävä ja aina kun mä vien yhden korren, niin mä oon ylpeä siitä työstä, minkä mä oon tehnyt. Mm.
Sen takia mä niinku vähän tälle överiksi heitin näin, mutta niinku, tai ei mitenkään överiksi, mä vaan menin sisälle siihen tehtävään. Niin, varmaan sitä, mitä tuotantoyhtiökin niin halusi siitä, että siihen vähän eläydytään. Niin. Mutta toi Juhanihan otti sen kapinallistouhun niin ihan tosissaan. Joo. Ja sillä oli muutama ihan hyvä kohta siellä. Niin oli joo. Mulle jäi mieleen se, kun se sitä kuningattaren niitä pöytiä kävi kiillottamassa, sitten siellä oli kulkuset jollain kissalla, niin se kysyi vielä, että saako kiillottaa nämä kulkusetkin. Joo. Se oli mun mielestä loistava. Mutta Juhani leipääntyi tosi lujaa niihin palkintoihin, kun ne oli aina siidereitä ja oluita ja bileitä, niin sillä paloi aivan kiinni sillä niin kaverilla. Niin, palataan Juhaniin kohta. Mä luin tuosta ton, että mitä mä menisin itse asiassa äsken sanoakin sitä, että sitä kuningattaren kruunusta. Joo. Niin kun saatiin Katjan kanssa vähän siihen vihjeen ja sit mä niinku mietittiin, että kumpi laittaa sen kruunun päähänsä sitten kun aika tulee. Niin mä jotenkin ajattelin itse sen, että mä halutessani on sen verran vahva tahto, niin saan itteni läpi kyllä johonkin tämmöiseen johtotehtävään. Mm-hmm. Mahdollisesti tulevaisuudessa siellä talossa. Mutta Katja on ehkä vähän semmoinen hieman kiltimpi versio. Niin mun mielestä mä halusin antaa sen Katjalle sen takia, että mä sanoinkin Katjalle, että otat niinku haltuun sen kruunu. Että tää on niinku juttu täällä talossa, että se on kaikista hauskinta ja kirjavinta nähdä, kun joku sellainen, joka ei välttämättä pääse ääneen, niin tehtävän kautta laitetaan jalustalle. Mm-hmm. Niin mä halusin tarjota Katjalle sitä mahdollisuutta. Ja mä niinku vaan koitin sanoa, että se niinku omistaisi sen kruunu. Että ottaisi sen niinku, miettisi, mitä se tarkoittaa. Ja niinku, mut sitten se Katjan sisäinen kiltteys löi sieltä läpi ja se ei pystynyt vetämään sitä roolia. Sehän ei käytännössä tehnyt yhtään mitään koko tehtävän aikana. Tosi vähän niin kuin. Ei, että piti se sen puheen ja siinä se oli sai itsestään se vähän sen niin kyllä irti, mutta se näki liikaa Katjasta, että sitä harmitti se niin sanottu valta, kruunupaino ja valtapaino. Mm-hmm. Klassisesti, mutta ehkä jopa hassua tavalla mä ajattelin itse, että se olisi ollut jotenkin liian helppoa kautta tylsää, jos mä olisin ottanut sen kruunun. Olisin mä sen vetänyt samalla intensiteetillä kuin mun niin kuin työmuurahais hahmonkin kyllä, mutta mä tiesin, että se on vähän riski, mutta mä halusin, että Katjalla olisi ollut tai että on se mahdollisuus. Ja mä olisin halunnut nähdä, kun se olisi niinku paremmin omistanut sen kruunun. Mm. Ja harmittaa tosi paljon, että se mietti liikaa, ihan liikaa sitä, että mitä ihmiset muurahaisasujen alla oikeasti ajattelee. No. Se on ihan niinku tuhlattua huolta. Onkohan, se voi olla niinku ihan ulkopuolellakin vähän samantyyppinen henkilö, että varmaan, se miettii. Varmaan. Mites sitten se, kun sut tiputettiin PP-talosta, mitkä oli fiilikset lähteä kotiin? No mulla oli tuore suhde alkanut kesällä, niin sehän oli tosi kivaa. Mutta kyllä nyt saman tien, kun lähti pois, niin harmitti. Joo. Ja sikana. Joo. Että just kun mä sanoin, että pari viimeistä viikkoa oli alkanut avautua se homma, niin harmitti ihan suunnattomasti, että niin vähän nähtiin musta kuitenkin lopulta, että kun oli hyvin niin kuin semmoitteella ympäristöystävällisellä säästeliäkellä siellä. Mm. Mutta ehkä sä saat vielä mahdollisuuden, niin kuin sä näet unessa, että niin, totta. Jos tulisi revisio ja vanhoja asukkaita taloon taas. Lähtisitkö? Lähtisin, joo. Sitten vetäisit täysiä sen tohon läpi. Sitten miettisin vähän enemmän, että kuin lujaa mennään. Se on ihan oikein. Mm.
Mulla oli joku hyvä, tosi hyvä ajatus mielessä, mutta se katosi kyllä ihan täysin. Niin me tuppaa tekee välillä. Että kyllä mulla, joo. Herkuttelee tuo pääkopassa ja sitten karkaa menee, huutelee vaan morjesta perään. Niinpä, niinpä. Liittyykö PP-urheiluun, koppaan? Äsken puhuit Juhanista. Niin, Juhanin leviämisestä, mutta se nyt tietysti oli ihan, niin, ihan ymmärrettävän. Niin, mutta on sekin, että sä tuot. Nyt mä muistin, mitä mun piti kysyä. Nyt kun PP-talosta päästy ulos, niin onko ollut kuinka paljon tekemisissä niin kuin PP-väen kanssa? Mä tiedän, että teillä on ollut jotain bileitä ja muita, missä te olette nähnyt. Onko siellä ollut kaikki paikalla vai? On ollut kekkereitä, mutta I don't recall, ei vaan. On ollut kaikkea näkemishärpäkkeitä, mutta mä oon aika vähän ollut. Että Juhanin kanssa tuossa alkuun oltiin enemmän. Nyt mä en itse asiassa pitkään aikaa ole soittanut Juhanille, mutta että Juhani, tietäköön, että olet mielessä silti. Niin, jos Juhani sattuu tämän kuuntelemaan kautta katsomaan. Niin, en mä tiedä, sillä on kiireitä kanssa. Että pistetään, lähetetään sille linkki jaksosta, että meipä kuuntelemaan. Siellä puhutaan Juhanin hajoamisesta ja muurahaisurasta, salaliitoista, joo, Taaville terveisiä. Totuus on, että on niin 3-4 lauseessa. Niin, niin. Miten se yleensäkin menee, niin. Mutta mä tykkäsin ihan hirveästi murkkuaikana siitä Juhanin tota noin, niin hullussa murkussa kuultua. Joo. Niin mä tykkäsin näistä. Oli kova. Siellähän talossahan oli tosiaan Twitchistä tuttu striimaa, Andy Pyro. Niin se, mä luulen, että sieltä tarttu niin kuin pieni striimauskipinä ihmisiin. Nythän striimaa, Juhani striimaa, tämä lautapeliveijari, mikä tämän, Sami. Koska sä rupeat striimaa? No niinhän mä uhkailin heti tuossa mun niinku vuoden vaihteessakin, mutta se on niin kaksiteräinen miekka. Mä niinku tykkään hirveästi sitä esiintymisestä kyllä ja muuta, mutta sitten jos se on jotenkin liian säännöllistä tai muuta, tai mä oon niinku niin outo. Mä oon varjoissa kulkeva valosta tykkäävä. Meinaa sitä, että mulla on aikakausia, kun mä en halua jutella kellekään eikä millekään ja kertoa yhtään mitään. Nyt on tavallaan vähän semmoinen aikakausi, että tää on niinku, mä oon ihan ylpeä sitten, kuinka paljon mulla on tullut matskua ulos. Joo. Niin. Mä oon kuulustellut hyvin. Niin, oot kuulustellut. Ja sit mä oon kuitenkin yrittänyt tässä. Että mä en oo vaan. Kyllä ja ei vastauksia. Kyllä. Mutta sähän voisit striimata esim. Halon pelaamista, niin kuin tuli kummin. Niin, mutta Halo on kuollut jo. Tämmöten mä oon kuullut. En mä tiedä, mistä se puhut. Mä oon kuullut, että se on kato pelattu läpi ja se on niinku se. Niin, että sitä ei saa enää sitten pelata uudestaan. Ei, mutta siis saa pelata totta kai, mutta kuulemma se ei ole enää niin in, mitä se oli niinku silloin, kun se tuli. Joo, se voi pitää paikkaansa. Ymmärrettävää kyllä. Se voi pitää paikkaansa. Niin. Et tota. Mutta kyllä mä sitä oon miettinyt silti. Mulla on mukaan sitten semmoinen tyhmä kapinallinen juttu, että jos kaikki tekee jotain, niin mä en voi tehdä sitä. Joo. Onko maailman tyhmin rajoite? On. No ei, mutta rajoitteet on omassa päässä. Niin. Mulla on semmoinen paitakin. Onko? Joo, mutta se ei ole tässä. No sulla on nyt vaan klamydian paita niin, päällä. Joka mä oon saanut teiltä. Totta. Niin klamydian vai paita? Ei puhuta siitä. Ei vitti kaikkea. niin tota. Toi. Mä tein hetken aikaa omaa Instagramia ja somea enemmän sen talon jälkeen. Mä olin ihan puhki. Mm-hmm. Se on aika rankkaa. Ja kyllä mä niinku sanon, että se mitä Anssi tekee, anteeksi Andy Pyro, niin tai tekee, niin tota. Se on aika rankkaa. No, kyllä se vaatii aika paljon, jos mietit, että Anssikin striimaa kohtalaisen paljon. Niin. Ja tota, no, niin sitä myöten, kun silloin se julkisuus on ihan kohtalaista, mitä se tekee, paljon tunteja takana, niin se paskan määrä on myös aika valtava. Niin. Mä oon Anssin kerran tavannut ja kysyin just tätä, mua kiinnostaa nämä mentaalipuolen hommat, ja kysyin, että kuinka paljon jää niin kuin korvien väliin siitä paskasta, mitä sekin saa niskaansa. Niin se sanoi mulle, että ei hän oikein välitä. Mutta kyllä mä luulen, että kyllä se silti aina jotain varmasti saattaa niin kuin heikkona hetkenä jäädä, mutta uskon myös, että on se vähän sen tyyppinen henkilö, että ei niin kuin
Kyllä se aika hyvin kai klaaraa sen niin, touhu. Että ei se pystyisi tekemään tuollaista tahtia, tuommoista määrää, jos ei se niinku... Se osaa asennoida, tai se on niinku silloin oikea, se on vaan niin oikea tyyppi tekemään tuommoista striimiä, kun niin, se tekeekin. Niin, ja se on tehnyt sitä myös kauan. Niin. Onko se 8 vuotta vai? En ole ihan varma, joo. Mutta on se niinku... Mullakin on ehkä semmoinen, että sit jos mä alan tekemään jotain, niin mä mieluusti haluaisin tehdä sitä aika niinku hyvin. Niin. Ehkä vähän sinne päin. Ehkä semmoinen saattaa niinku hidastaa mua. Kyllä mä niinku, kyllä niinku pitää olla idea aina, missä tekee. Tai mitä ikinä tekeekään, siihen pitää olla jonkinlainen punainen lanka. Niin pitää. Vaikka tässäkin on mikit ja höpötellään, mitä sattuu, niin kyllähän sullakin niinku tietynlainen punainen lanka on. Että ei se ole niinku sinne. No kyllä tässä aika hakua munalla mennään. No mutta tavallaan konsepti on niinku niin. Sama, että se tyyli on. Et siinä on kehykset kuitenkin. No juu. Se, että mä kyselen tyhmiä ihmiset vastaa, jos ne haluaa niin. Vastata. Se on niinku se pointti. Mutta toki mehän ei ole rajattu mitään mihinkään. Me voidaan puhua ihan kaikesta, niin kaikesta täällä ja tavallaan saakin puhua. Niin. Ja se on tavallaan niinku ehkä sekin niinku juttu. Niin, niin. Olisiko siinä suurin piirtein kaikki? Ei todellakaan. Mutta tälle päivälle voi olla. Tälle päivälle voidaan vetää. Ei todellakaan. Kakkosjaksoa jossain kohden. No. Mä en tiedä yhtään kauan me ollaan tätä tehty, mutta... En minäkään. Mutta alkaa vähän nälkäkin vaivaa ja joku puhuu sussista ja kiinalaisista. Oi niin saamari. Joutuu ehkä siihen suuntaan kaatumaan. Se on tosi harmi. Mutta kiitos, että pääsit tulee vieraksi. Tai pakotettiin, kun sut miten päin tää nyt kaatuukaan. Ohi mennen kaaduin tähän noja tuoliin niin. Ja laitettiin mikit ja kamera. Näin tehtiin. Mutta hei, nähdään ja kuullaan ensi kerralla. Uk. Okay.